Se aito ja oikea. Joffo. Kirsikka. Meiltä kauan sitten toivottiin, että tätä Jaffan kirsikkaa testattaisiin, ja sähän et tunnetusti ole kirsikan ystävä. Niin tää nyt oli, mutta mä nappasin sen tuolta hyllystä kuitenkin. Ja niin, siis omasta hyllystä on meilläkin ollut tossa. On, se on ollut aika kauan tossa niin kuin odottamassa testiä, mutta nyt mä aloitan tätä. Nyt on nyt limunaatit loppu, että juotanpas tuo tosta noin. Ja mä tiedän, että Jane ei tähän koske, mä saan juoda tää yksin. Mm-hmm. Eli ihan ei tässä mitään. Näitä tämmöisiä erikoisempia jaffoja, mitä oli. Ja joo. Makeutettu jollain. Aspartaaminen näyttää olevan. Otetaan ja maistetaan pidemmittä puheita. Ainakin se on kovin kirsikan veristä. On joo. Nyt on semmoinen, että onko semmoinen makea kirsikka vai semmoinen tumma kirsikka? Niin, onko tämä niinku semmoinen esanssikirsikka vai aito kirsikka? Niin, koska mä kuitenkin näistä tämmöisistä peppermauista intoilen ja tämmöistä yskänlääkemauista, niin kuuluuko tämä siihen tumman kirsikan osastoon? Haistetaan tämmöinen esanssikirsikka. Kyllä, tämä tuoksuu ihan semmoiselta Haripon kirsikkanamuselta. No ei. Sä tiedät ne semmoiset kulkuset. Ei. Juu, sä tiedät sen kirsikkanamin pehmeän. Ei. Tai siis tiedän sen, mutta ne ei maistu eikä haise tältä. Ja mä jo olin, että mä en maista ollenkaan, mutta sä nyt yritit mua puhu ympäri, että mä maistin sen nyt. Saadaan kuulikin vähän huumoriarvoa. No ei se niin paha ollut. No ei se ihan niin paha ollut, mutta onhan tästä ihan hyvä saatu. Joo. Mut ei. Niin. Siis tämä ei ollut nyt semmoinen tumma kirsikka, tämä oli semmoinen vaalea, heleä esanssikirsikka. Joo. Ja nimenomaan se esanssi. Joo. Ja mutä on tämä parempi kuin Dr. Pepper. Kuitenkin. Mä aina saan juksattua sua maistamaan sitä. Niin. Ne yhteet on kyllä. Nyt en ole viimein, en mä viittinyt, kun sä oot aina niin kuin joo, kai se pistemäärä täytyisi antaa. Kyllä mä tämän juon, mutta en mä välttämättä ehkä toista tule ostamaan. No, tämä on vaikea. Kai mä annan sille sen 1/5. Joo. Jos sä tykkää kirsikasta, niin joo, älä osta kirsikkaa. Mä annan tänne 2.5/5. Tätä voisi koittaa sekoittaa kolajuomiin, mutta no sä voit testata, mitä sille, se mitä se niinku, saako kolaan vähän semmoista säväystä. Haluatko heti maistaa? No ei sitä. No tuo sitten jääkaapista semmonen kola. Sä voit tätä vähän leikata tästä. Ei, kun mä maistelen tätä näin. No, Jane tuossa kommentoi, mä oon viime aikoina aina maininnut, että tätä voisi hyvä sekoittaa aina johonkin muuhun, mutta nyt me sekoitetaan tätä kolaa. Tuommoinen löytyy tuolta kylmästä. Joo, Pepsi Maxia. Ja Pepsistähän on se vadelma, ei kun se kirsikkaversio. Mutta katsotaan miltä tämä nyt maistaa. Tämä on tämmöisellä swip-swap-suhteella puolet ja puolet. Hei, toimii. Todellakin. Maista. Only for you. Täydentävät toisiaan hyvin. Tästä tulee jopa siirrettävämpää näin. Joo, siis tämä on hyvä sekoitus, näin. Joo, ei siinä mitään. Tämähän saa ihan niin kuin 3.5/5 nyt. No mäkin voisin nostaa sen 1.5. Joo. Okei, mutta siis toivottavasti tätä nyt vielä kaupassa löytyy. Tämä oli jo vähän semmoinen myöhäinen arvostelu meiltä, kun siihen vinkkiin ja toiveeseen nähden, että sillain. Tällainen kuitenkin. Joo, koittakaa sekoittaa. Moi moi! Moi moi!